keskeyttää. Ei ole aika. Kuka Oulun Kärppien pelaaja on kyseessä tässä? Muun mielestäkin tuttu hahmo, niin tuleeko mieleen? No totta kai se on Mörkö. Anttila. Ihan oikein. Joo. Saako kysyä? Jos teille esittää kysymyksen, että kuka Oulun Kärppien pelaaja on kyseessä? Marko Anttila. Mörkö tietenkin. Anttila. Aivan. Joo, totta kai. Kaikki jääkiekkoa seuraavat oululaiset sen tietää. Et siitä se pitkä mies, joo, mutta mikä sen nimi on? No se on se Mörkö, Marko. Olympiavoittaja, maailmanmestari, mitä vielä? Suomen mestaruus puuttuu. Marko oli etunimiä. No niin, Marko. Anttila. Kuka rauhastaa kaupungilla saa? Sinä ja perhe meni. No perheessä onneksi aika rauhassa, että mulla se välillä sitä pysähtelyä on, mutta se kuuluu asiaan ja en ole ikinä sitä ottanut pahakseen, että saa tulla totta kai juttelemaan ja pyytään kuviakin. Koko kansan Mörkö, tai siis Marko. 37-vuotias lempäälämies ei ole tullut tunnetuksi taitavimmista käsistä, mutta maaleja tämä yli 2-metrinen jätti on tehnyt kaikista tärkeimmillä hetkillä. Mä oon nauttinut aina sitä roolista ja siitä joukkueessa olemisesta ja se tavallaan niin kuin, roolien erilaisten hyväksyminen ja niiden kunnioittaminen, että jos tämä olisi tavallaan yksilölaji, niin mä välttämättä olisi hirveän korkealle noussut. Tällä kaudella Anttila on joutunut seuraamaan pelejä sivusta pienen loukkaantumisen takia. No kyllähän siinä vähän on se tällistä minkälainen tahansa, niin tuntee itsensä jotenkin ulkopuoliseksi, kun sä et ole täysillä siinä arjessa mukana ja pelissä ja se tavallaan niin kuin fiilis ja keskittyminen, mikä peleissä on, niin se jää pois, niin kyllähän se, mutta se on osa tätä arkea ja senkin on kokemuksen kautta oppinut ymmärtää ja käsittelee oikealla tavalla, että tietenkin se jokainen haluaa pelata, mutta se, että nyt on sitten mahdollisuus tietenkin levätä ja kehittää sitten jotain osa-alueita. Rakkaalla lapsella on monta nimeä ja niitä on myös pidetyllä pelikaverilla. Mörkö, Stretsi ja joidenkin suussa se taipuu jopa muotoon Skretski. Siinäkin ihan hauska pointti. Me ollaan aika samanlaisia pelaajia sen 99 kanssa kuitenkin. Sopii mulle.